Tiesit sä, että kaikki maailman Cavalier King Charlesin spanielit polveutuvat vain muutamasta kantakoirasta? Rodun historia vie meidät jopa 1500-luvun Englantiin ja vanhojen maalausten leluspanieleiden luo. Cavalier on saanut nimensä Englannin kuninkaan mukaan. 1600-luvulla vallankahvaan tuli väkeä, joka alkoi suosia entistä lyhytkuonoisempia koiria ja silloin syntyi King Charlesin spanieli. 1920-luvulla tilanne oli kuitenkin se, että entisajan pitkäkuonoisempia spanieleita ei juuri enää näkynyt. Tämä tilanne tuskastutti erästä varakasta amerikkalaista liikemiestä, joka halusi itselleen sellaisen pitkäkuonoisen spanielin, joita hän oli vanhoissa maalauksissa nähnyt. Niinpä tämä herra Roswell Eldridge painatti maailman suurimman koiranäyttelyn näyttelyluettelon mainoksen ja haastoi kasvattajat. Luvassa oli rahapalkinto niille, jotka toisivat näyttelyyn miehen ulkonäköihannetta vastaavia pitkäkuonoisia spanieleita. Tähän Eldridgen temppuun suhtauduttiin aluksi vähätellen ja naureskellen, mutta lopulta näyttelyn erikoisluokkaan ilmoittautui 4 koiraa. Siitä sai pikkuhiljaa alkunsa Cavalier King Charlesin spanieli. Suomeen tämä rotu rantautui vasta 1950-luvulla. Ulkonäkökeskeinen jalostus ja kapea geenipooli ovat johtaneet siihen, että tänä päivänä tämä koirarotu kärsii monista eri perinnöllisistä sairauksista, kuten esimerkiksi läppäviasta ja syringomyeliasta.